Yksi, mitä he aika usein kysytään, niin on se, että mitä te teette, jos ei ole lentokeliä? No tietenkin suotavaa tehdä kaikkea semmoista, mikä hyödyntää yleensäkin sitä työntekoa vähän laajemmin. Ja tänään meillä ei ole lentokeliä. Meillä on ohjelmassa kopterin pyrstön peseminen. Nyt vedetään oikein vesipesulla, koska tänään ei nähtävästi ole koko päivänä, loppupäivänä lentokeliä. Ja yksi, mitä sitten voi tehdä, niin käydä erilaisia koulutuksia. Nyt meillä on kippari kanssa yksi koulutus käytävänä. Vedetään se jossain vaiheessa tätä päivää. Ja äsken syötiin hyvin tänään vuorosta poistuneen Enskan karpan tekemään lasagneen. Se oli aivan huippuhyvää. Ja täydellä mahalla sitten testaamaan firman lumikenkiä. Meillä on tosiaan ainakin täällä pohjoisessa niin lumikenkä kaksi paria niin tuossa hallissa oottamassa, että jos tulee semmoinen keikka, missä saatettaisiin tämmöisiä tarvita, niin ensihoitajathan näitä käytännössä käyttää sitten. Mut jos tulee tilanne, että jätetään enskat johonkin tien varteen, he menee ensivasteena tai vaikka muidenkin hoitajien perässä sitten potilaan tykö ja sitten pyydetään meitä tuomaan kopterista jostakin vähän matkan päästä jotakin tarvikkeita potilaan luokse, niin pitäähän meidänkin tietää, miten nämä toimii. Mä tulin tähän tukikohdan viereiseen metsään testailemaan näitä jetejä. Ja oikeastaan mun toinen kokemukseni lumikengistä tähän asti. Toiset oli vähän semmoset enemmän muoviset ja pienemmät. Ja umpihanges näissä on tosiaan tekemistä aika paljon, että pitää vähän sitä oppii kävelytekniikkaa, miten jalkaa nostetaan, ettei se tökkää sitten tuohon pehmeeseen hankeen. Ja sauvat olisi hyvät, mutta mä oon toistaiseksi pysynyt ainakin pystyssä. Ja tämmöttis, niin tää on tämmöistä yleishyödyllistä touhuamista sitten, mitä koitetaan järjestää. Et koulutuksia ja koneenpesua ja tavaroiden tarkastusta erilaisten systeemeiden käytön harjoittelua. Näin ei muuten pysty peruuttamaan. Mulla on kotona itsellä semmoset mallit, mihin saa ton kantapään lukittua. Ja ymmärtääkseni silloin nousee myöskin lumikengen takaosa ja pystyy peruuttamaan. Tääkin pitää huomioida. En tämmöstä hoksannut ennen kuin nyt. Yksi mikä on mukavaa talvisessa metsässä, niin on tämä. Mies on terve, kun se leikkii. Mutta tämmöstä, kyllä näille ihan hyvin pääsee. Menee, vedetään spurtti tuohon vastakkaiseen suuntaan ja peruuttaa tosiaan ei pysty. Näissä on tämmönen kiristysside malli, kaksi kappaletta tuossa kengän etuosaan. Ja sitten on tommonen remmillä ja pikaklipsillä toimiva toi takaosa. Ja ei ole tosiaan lukitusmahista kantapäällä, mutta on tää raskasta hommaa tässä pehmeässä umpihangessa vetää, mutta uskonpa, että paljon raskaampaa ilman näitä. Mites onnistuu spurtti? Katsotaan, saadaanko me kaatuminen tähän videolle. Siihen on hyvä sit lopettaa. Noniin, saatihan me. Mut hei, mulla on mikki tallessa. Vähän meni lumeen. Ja sit tää on hyvä harjoitus. Miten tästä pääsee ylös? Helposti. Yksi keikka kerran oli, kun jäätiin yhden lammekantaa. Muistaakseni viime talvena. Ja ensihoitajat ei millään meinannut päästä siitä asiakkaan tykö. Ja ne pisti sitten lumikengät jalkaa. Siitä huolimatta upposi nivusia myöden sinne hankeen. Ja äärimmäisen tuskallisen näköinen operaatio oli heiltä. Niin. Hyvä näitä vähän harjoitella. Tämmöistä. Näihin kuvia tunnelmiin jäätävää tihkua koko Lapin alueella tälle päivälle. Ja näin sitten harjoitellaan. Ellurei.